Morjes! Mun nimi on Niittymään Jukka ja tervetuloa katsomaan videota, jonka aiheena on generatiivisen tekoälyn käyttö kirjallisuuskatsauksen tekemisessä. Eli jos oot katsonut videoita ennen tekoälytestissä YouTube-kanavalla, niin oot ehkä huomannut, että ne on sellaisia aika rennolla otteella tehtyjä testailuja ja toivottavasti rennolla otteella tämänkin onnistuu vetämään, mutta tässä mulla on ehkä hiukan enemmän sitten tämä väitöskirjatutkijan hattu päässä. Ja mä tuun tekemään tämän mun esityksen esimerkin Elisit-nimisellä tekoälyalustalla, joka on tarkoitettu nimenomaan tällaiseen tutkimuskäyttöön, ja siinä mulla on Pro-lisenssi, siitä on saatavilla ilmainen lisenssi, jossa on sitten vähän vähemmän ominaisuuksia, mutta olen kokenut, että se on sen kuukausihinnan arvoinen. Ennen kuin mä menen tänne itse asiaan ja käyn vähän läpi teoriapohjaa, niin on pakko sanoa, että nämä tekoälyt kehittyy niin nopeasti, että vaikka mielestäni tässä kohtaa kerron teille ajantasaista tietoa, niin se voi olla, että huomenna tilanne on sitten jo toinen ja jotain uusia ominaisuuksia on tullut tai parempia alustoja sitten vaikka tietoon. Hypätään itse asiaan, koitan pitää tämän videon järkevän mittaisena ja siksi vähän karsia noita rönsyilyjäni. Tämä on tosiaan väitöskirjatutkijana Jyväskylän yliopiston kauppakorkeakoulussa viestintäjohtamisen linjalla ja tutkin nimenomaan generatiivisten tekoälyjen vaikutusta viestintään ja sitten vähän markkinointiinkin. Päivätyökseni olen tekoäly- ja innovaatiojohtaja luovassa toimistossa nimeltä Sherpa Helsingissä ja tässä on sitten kuva kirjasta, jonka päätoimittajana olin sitten Vilma Luoma-ahon kanssa, niin me päätoimitettiin tämä kirja ja sitten me oltiin johdantoartikkelin kirjoittajat ja sitten tämmöistä tekoälykästä informaatiovaikuttamista käsittelevässä artikkelissa, niin olin kakkoskirjoittajana ja Vilma sitten kolmosena ja sen ykköskirjoittajan homman hoiti Jussi Toivanen. No niin, mutta siinä nyt sitten taustoista ja mennään itse asiaa kohden, ei vielä päästä ihan elisittiin, mutta akateemisemmassa kontekstissa, kun nyt toimitaan, niin on määrittelyt tärkeitä ja kun me puhutaan generatiivisesta tekoälystä ja näistä laajoista kielimalleista ja mistä me puhutaan tekoälyn muodosta, joka kone- ja syväoppimisen malleja hyödyntämällä tuottaa datan ja syötteiden perusteella tilastolliseen ennustukseen pohjautuvaa sisältöä, joka muistuttaa ihmisen tuottamaa sisältöä, kuten tekstiä, kuvia, ääntä, videoita tai koodia. Ja mä olen tästä nyt sitten boldannut ton tilastolliseen ennustukseen, koska se on semmoinen tärkeä asia muistaa aina, kun me työskennellään näiden uusien tekoälyjen kanssa, generatiivisten tekoälyjen kanssa. Eli käytännössä se on aina tilastollista ennustusta, joka voi myös mennä pieleen, jos sitten syystä tai toisesta joku prosessin kohta hiukan kippaa. No, mitä sitten tapahtuu, kun se kippaa, niin puhutaan tällaisesta tekoälyn hallusinaatiosta, ja Malek ja kumppanit on tehnyt tällaista kirjallisuuskatsausta tähän aiheeseen, ja tosi monta paperia kävivät läpi, yli 300, ja sieltä, niin kuin, mitä se hallusinaatio tarkoittaa, siis kun käytännössä tekoäly puhelee omiaan, niin niistä määritelmissä korostuu se, että on haasteita varmistaa faktapohjaisuus ja luotettavuus, koska se ennuste syystä tai toisesta promptin tai koulutusdatan puutteiden takia niin sitten on epätarkka. Näin. Ja sitten kun mennään eteenpäin aiheessa, niin mitä sitten riskejä siinä on, että tätä hallusinointia tapahtuu? No, yksi iso riski on misinformaatio,
Eli misinformaatio on virheellistä, harhaanjohtavaa tietoa, jota sen levittäjä luulee todeksi. Hän ei siis tiedä, että tieto on virheellistä, vaan esimerkiksi jakaa sitä eteenpäin vilpittömästi sen todenmukaisuuteen uskoen. Ja tämä on sellainen tosi tärkeä juttu juuri tässä kirjallisuuskatsausten kontekstissa, että ö, ei voi sokeasti uskoa sitä, mitä se tekoäly teille kertoo, siitä huolimatta, että se tuntuisi tosi fiksulta. Eli joka tapauksessa ne kotiläksyt on pakko tehdä. Niin papereita on pakko tsekkaa, mitä se ehdottaa, onko niitä olemassa, ja jos ne on olemassa, niin sanotaanko siellä niitä asioita, joihin se tekoäly viittaa. Ja siitä päästään sitten tekoälyyn kirjallisuuskatsauksissa, eli miten tekoäly voisi käyttää kirjallisuuskatsauksessa. En edes yritä sanoa nyt tämän henkilön nimeä, mutta artikkelissaan hän ja kumppanit totesivat eduiksi tekoälyllä kirjallisuuskatsauksissa, että kun tehdään niitä, niin se nopeuttaa ja tehostaa, käsittelee suuria tietomääriä tehokkaasti, säästää tutkijoiden aikaa, totta kai, tunnistaa relevantteja tutkimuksia nimenomaan näiltä luonnollista kieltä prosessoivien algoritmien avulla, havaitsee trendejä ja mahdollisuuksia uudelle tutkimukselle ja voi myös arvioida tutkimusten laatua. No kaikki kuulostaa tosi hyvältä ja yes please. Mutta sitten on haasteitakin. Eli haasteiden puolella on se, että sillä on ongelmia tietenkin kontekstin ja vivahde-erojen ymmärtämisessä. Suorituskyky riippuu koulutusdatan laadusta ja määrästä ja totta kai myös sitten valitusta algoritmista. Että se on ihan eri asia, että käyttääkö GPT-3-algoritmia vai käyttääkö nyt sitten vaikka tällä hetkellä ehkä parhaaksi väitettyä päättelevää mallia O1 Previeviä tai Claude 3.5 Sonnettia, niin sillä algoritmillakin on merkitystä, joka toki johtuu osittain myös siitä koulutusdatasta. Mutta sitten yksi tosi tärkeä on tämä kriittisen ajattelun ja asiantuntijanäkemyksen puute. Eli sitä asiantuntemusta ei ainakaan nykyisellään voi vielä ulkoistaa tekoälylle. Eli tarkoittaa käytännössä sitä, että meidän tutkijoiden on oltava asiantuntijoita siinä aiheessa. Ja meillä on apuna työkalu. Et se on vähän niin kuin, tämä nyt on vähän mutkat suoriksi, mutta se on vähän niin kuin spell checkeri. Että niin ei se kaikkea aina saa ihan oikein ja meidän tehtävämme on sitten tehdä se viimeinen tarkistus, mutta niin siitä on paljon apua siinä prosessissa. Tässä nyt sitten vielä lähteet listattuna, mistä voi lukea enemmän näistä aiheista. Nyt on sitten aika mennä itse Elicittiin. Elicit, siinä on paljon erilaisia hienoja ominaisuuksia, joista kaikki tosiaan ei ole ilmaisella versiolla käytössä. Ja sitten esimerkiksi tämä Find Papers, mikä nyt on ehkä tämä ydintoiminto tehtäessä kirjallisuuskatsauksien pohjatyötä, niin siinä se hakee 4 paperista, kun sitten tällä maksullisella versiolla se hakee 8 paperista tai 8 paperia. Ja jotta me päästään itse asiaan, niin katsotaan tästä nyt sitten. Mä olen valmistanut tällaisen promptin jo valmiiksi, en rupea sitä nyt tässä naputtelemaan, mutta tähän laitetaan siis käytännössä se tutkimuskysymys, joka halutaan kysyä. Ja mun tutkimuskysymykseni on nyt, että list opportunities and risks of the use of AI in academic literature review. Ja tämä toimisi myös suomeksi, mä oon sitä testannut, mutta suurin osa tutkimuksesta tehdään englanninkielellä. Englanninkielellä saa myös parhaat tulokset, tutkimukset, joten en käsittele tätä aihetta tässä suomen kielellä. Tyypillisesti nämä laajat kielimallit, generatiiviset tekoälyt, luonnollista kieltä ymmärtävät tekoälyt, toimii parhaiten kyllä englanniksi. No niin, ja katsotaan nyt sitten, mitä se tekee, kun mä painan tuosta noin eteenpäin. Ja tosiaan, nyt se lähtee hakemaan niitä papereita tietokannastaan, ja
hakee nyt sen 8 paperia ja ilmainen olisi tosiaan sitten 4 paperia ja hetken se kestää, mutta siinä se on. Ja katsotaan nyt, mitä sitten sanotaan. Artificial intelligence AI offers significant opportunities for enhancing academic literature review, including improving efficiency, accuracy and coverage. Sitten on lähteet. Ehkä se on parempi, että mä en tässä kohtaa nyt sit lue pidemmälle, mutta koen, että tämä on tärkeä lukea nyt ajatuksella tämän demon jatkamisen kannalta. Täytyy sanoa, että kyllähän tämä ihan fiksulta kuulostaa ja kovasti kivalta näyttää nämä lähdemerkinnät tässä, mutta nyt me päästään pikkusen niin kuin syvemmälle tässä Elicitissä, eli täällä se nyt sitten näyttää sen, että millaisia tutkimuksia se on hakenut osaksi tätä määritelmää, kun se vastaa siihen meidän tutkimuskysymykseen. Niin täällä on nyt erilaisia, hyvin laidasta laitaan varmasti. Yleensä sellainen indikaatio siitä, että tutkimus ei nyt voi olla ihan huono, on se, että jos sillä on paljon sitten viittauksia. Ja tässä on nyt esimerkiksi tämmöinen kuin Chatting and Cheating, Ensuring Academic Integrity in the Era of ChatGPT. Ja ei ole mulle tuttu paperi, mutta 616 viittausta. Jos mä haluaisin katsoa tarkemmin, niin nyt mä klikkaan sitä tutkimuksen nimeä. Ja näin se sitten näyttää, jos se on julkisesti saatavilla tämän tietokannassa, niin se näyttää sen paperin sitten teksteineen. Ja nyt ei valitettavasti aika riitä siihen, että ruvetaan kaikkea katsomaan läpi, mutta hyvältä näyttää ja 616 tutkijaa on ollut sitä mieltä, että näin se on, niin ei se nyt välttämättä sitten ihan huono voi olla. Sitten tästä näin löytyy lisälinkkejä, eli käytännössä pystyy avaamaan sen PDF:n uudessa välilehdessä, menemään Semantic Scholar-palveluun katselemaan lisää tai hakemaan sitten tämän tunnistetiedon DOIn kopioimalla sen nyt sitten tähän välimuistiin. Ja hyvältä vaikuttaa, ja nyt palataan takaisin tänne notebookiin. Ja nämä notebookit on sellaisia, mitä kertyy aina joka kerta, kun me kysytään tällainen tutkimuskysymys. Ja ne jää tuonne muistiin sitten. Me voitaisiin laittaa tänne lisää erilaisia tämmöisiä kolumneja. Täällä on valmiita kolumneja, eli me voitaisiin kysyä vaikka, että mikä on ollut niin kuin metodologia. Näin, jolloin se hakee aina jokaisesta paperista sitten sen metodologian, minkä se löytää. Jos me haluttaisiin, että se tekee sen työn erityisen huolellisesti, niin me voitaisiin laittaa tämä high accuracy päälle. Sitten tälle voi totta kai antaa myöskin niin kuin omia what kind of AI was examined. Klikkaan niin nyt se kysyy, että millaisen custom columnin mä haluan tehdä. Ja mä voisin antaa sille vielä tarkennuksia. Laitetaan tähän näin, että define if possible if the AI used was GPT-4, GPT-4o, or some other Gen AI model. Näin. Ja näin. Ja nyt sitten katsotaan, että mitä se löytää niistä. Ja tosiaan ainakin joistain se löytää sitä, että tosiaan täällä on GPT-4 tutkittu. Täällä on tutkittu ChatGPT:tä, joka ei siis ole tekoäly, vaan se on
alusta, joka käyttää eri tekoälyjä. Täällä on myöskin ChatGPT mainittu. Ja aika heikosti on raportoitu tekoälyn mukaan näitä malleja. Ja se on vähän semmoinen juttu, että mä olen vähän huomannut, että näin se on. Tutkimuksessa olisi tosi tärkeää, kun puhutaan tekoälytutkimuksesta, niin raportoida se malli mahdollisimman tarkkaa, koska niissä on tosi isoja eroja, että onko sä käyttänyt GPT 3.5, jotain Llama-versioa vai Omnia 4Ota. Valitettavasti tutkijatkaan ei tunnu välttämättä olevan ihan perillä siitä merkityksestä, mikä sillä on. Tämä on asia, joka täytyisi korjata, koska se vaikuttaa kyllä tosi oleellisesti, kuinka sitä tutkimusta sitten luetaan ja tulkitaan ja kuinka kauan se on esimerkiksi relevantti. Mitä me voitaisiin sitten muuta täällä tehdä? Me voitaisiin tietenkin sorttaa se haluamallamme tavalla. Sitten me voitaisiin laittaa filtreitä, ja nämä on todella kiinnostavia. Mitä sinne laittaa? Has-PDF, se on ihan kätevä, jos haluaa myös lukea ne helpolla. Publication year, tämä on kätevä, koska tutkimuksessa nyt ei kannattaisi sitten käyttää ihan niin kuin antiikkista, ellei se ole erityisen relevanttia perustella, että tätä aihetta on nyt tutkittu jo vuodesta 1957, niin kuin vaikkapa tekoäly on Darth Modeissa muistaakseni silloin päätetty, että puhutaan artificial intelligenceista eikä jostain muusta. Ja sitten on journal quality, mikä on kiinnostava lisä, eli voidaan hakea tällä heidän valitsemallaan SJR-ränkkäysmetodilla niin sitten papereita, jossa tämä Q on yksi paras laatu ja Q4 on huonoin laatu. Tehdään nyt silleen, että me rajattiin vuotta ja aletaan niin, että alle Q4 me ei mennä. Tämä SJR ei ole mulle tuttu. Mä oon itse käyttänyt papereiden rankkauksessani joko JUFOa tai sitten Academic Journal Guidea. Niissä on vähän omat mittarinsa sitten, mutta nyt käytetään tätä, kun se tässä kerran on. Ja nyt kun me ollaan rajattu tämä voitaisiin laittaa tuohon, mutta ei nyt laiteta sitä, niin painetaan vaan apply. Ja mitä se nyt tekee, niin se vetää tämän meidän kirjallisuuskatsauksen tai definitionin vastauksen siihen tutkimuskysymykseen uusiksi annetuilla ehdoilla. Kannustan lukemaan nyt tämän ajatuksella. Nopeasti kun tässä näissä kimmailen menemään, niin hyvin samaltahan se näyttää. Kun mä katselen näitä, niin täällä on ehkä tasalaatuisemmin nyt monessa kohtaa niin kuin vähän enemmän näitä viittauksia. Se paljon viitattu paperi on tippunut pois. Liekö ollut sitten rankkaamaton papru vai mikä homma. Mutta niin kuitenkin nämä on nyt sitten sellaisia, että näihin pitäisi perehtyä tarkemmalla ajalla, että oikeasti se mitä tuolla lukee, niin löytyykö se tästä paperista. Ja mitä me voitaisiin sitten tehdä tälle meidän kirjallisuuslistaukselle, niin me voitaisiin sitten tästä ladata eri muodoissa eri ohjelmiin. Ja en ole itse käyttänyt tätä. Mulla on käytös Mendeley, mitä mä käytän kirjallisuusmerkintöjen tekemisessä, että lähdemerkinnät saan helpolla kuntoon. Moni suosittaa Zoteroa, ja siihen löytyy yleensä sitten vähän paremmin integraatioita. No mutta hei, tässä olisi nyt tämmöinen taulukko meillä aiheesta. Jo tällä tekee huikeita juttuja, jos vertaa siihen, että on aiemmin mennyt nyt sitten vaikka Google Scholariin tai Web of Scienceen tai Scopukseen ja ruvennut sieltä sitten
käsipelillä hakemaan. Löytyy kyllä tosi paljon yleensä kamaa, mutta sitten se on tosi työlästä lähteä niitä kaikkia kampaamaan, jos ei ole niin mitään kärryä, että mitä tekee. Katsotaan vielä vähän, että miten me mentäisiin pidemmälle tässä artikkelien tutkimisessa. Mun pitäisi pikkusen käyttää nyt aikaa enemmän siihen, että mä analysoisin, että onko näytetään nyt ainakin toi pois, siinä ei ole yhtään viittausta ja oliko muita. Näin. Eli mulla on 7 paperia. Ja nytten, mitä näiden pohjalta mä voisin tehdä, mä voisin tehdä uuden stepin. Mä voisin nytten käytännössä tehdä uuden, nimenomaan näihin keskittyen, uuden taulukon. Mä voisin pyytää tästä yhteenvedon näistä abstrakteista. Mä voisin ruveta keskustelemaan näistä papereista. Ja nyt mä voisin kysyä, että what are the main risks of using AI in literature reviews? Ja nyt tämä toimii vähän samalla tapaa kuin vaikka ChatGPT tai Gemini tai Copilot, eli käytännössä mä juttelen tekoälyn kanssa näistä papereista. Nyt mä tein silleen, että mä otin aika niin monta paperia, niin totta kai sillä kestää hetken, kun se ne käy läpi ja miettii. No niin, se vähän kyykkäs tuossa noin, niin mun oli pakko nyt päivittää mun selaimeni, beta-ominaisuudet ja sitten tässä käytössä, kun mulla on Firefox, niin ei välttämättä ole aina se voittama yhdistelmä muutenkaan, mutta näytti kyllä nyt sitten, että mitä keskusteluun vastasi, kun mä kysyin what are the main risk of using AI in literature reviews, ja sieltä nousi ylös sitten plagiarism and attribution issues, quality and reliability concerns, authorship and credit, loss of human skill and oversight, bias and fairness, privacy and data concerns, transparency and explainability ja ethical considerations. Ja nämä on kaikki ihan valideja argumentteja varmasti, jotka tulee miettiä, mutta ne ei ole nyt enää tämän meidän käytännössä fokuksessa. Joten kun me mietitään sitä, että miten elisittiä käyttää kirjallisuuskatsauksen tekemisessä, niin yksinkertaisimmillaan se on nimenomaan sitä, että me kysytään tutkimuskysymyksiä ja sitten sen jälkeen myös keskustellaan niistä papereista tai haetaan mahdollisesti uusia papereita. Ja katsotaan nyt vielä sitten tästä sellainen juttu, että otetaan pois tuo 1.0 viittausta sisältävä, otetaan uusi steppi ja tehdään uusi table aiheesta. Eli käytännössä se tekee nyt noista valituista papereista niin uuden tällaisen taulukon. Siihen me voidaan jälleen laittaa ne meidän haluamat kolumnit, jotka se hakee aina niistä papereista. Eli mitä se tekee, niin se lukee ne ja me voitaisiin jälleen laittaa täältä high accuracy päälle, jos me haluttaisiin. Sitten jälleen me voitaisiin jatkaa tämän tarkennusta ja ottaa täältä nyt sitten vaikkapa summarize abstracts from selected papers ja nyt sitten katsoo, että mitä tekoälyllä on tarjota tästä. Sitten on hyvä huomioida, että kaikki ne omat tutkimuskysymykset löytyy täältä. Olen tietenkin blurrannut nämä omat keskusteluni. Me saadaan niitä helposti lisättyä.
Sitten me saadaan poistettua niitä täältä ja mikäli me otetaan tästä esille, niin me voidaan myös jakaa se haluamallemme henkilölle sitten sähköpostilla. En ole kellekään koskaan jakanut, että toi on itselleni tuntematon optio. Sitten meillä on täällä tämä library-osasto, jossa olisi käytännössä sitten ne paperit, jotka me ollaan ladattu tänne. Eli tänne pystyy lataamaan sit omia papereita, jotka on esimerkiksi omassa tutkimuksessa tärkeitä ja haluaa niistä keskustella tai sitten käyttää niitä osana tekoälyn prosessointia. Ja näköjään täällä on myös se, että voidaan liittää sitten Joteroon, mikä on totta kai kiva ja näin poispäin. No, siinä nyt oli aika paljon Elicitistä ja varmasti jotain jäi sanomatta ja mainitsematta. Vielä riittäisi juttua Elicitistä, jos mentäisiin nimenomaan tuonne enemmän keskustelupuolelle ja kuinka pöyhitään konsepteja ja niin poispäin, mutta nyt ollaan varmaan jo vedetty sen verran pitkäksi, että tässä on 9 videoksi enemmän kuin tarpeeksi ja tehdään sitten lisää videoita, jos siltä tuntuu ja kysyntää ilmaantuu. Sellainen oli videoni aiheesta generatiivisten tekoälyjen käyttö kirjallisuuskatsauksen tekemisessä tai apuna kirjallisuuskatsauksen tekemistä. Painotan edelleen sitä, että ihminen on aina vastuussa kaikesta outputista, mitä tekoäly antaa. Eli kun te saatte tekoälyltä jonkun aineiston, niin sitä kutsutaan outputiksi usein, niin mitä sillä ikänä sitten keksitte tehdäkään, niin te olette vastuullisia siitä hallusinointeineen, päivineen. Ei kai tässä sen enempää, mut löytää LinkedInistä, YouTubesta ja vaikka mistä. Digitaalinen jalanjälkeni on varsin monipolkuinen. Käyttäkää tekoälyä vastuullisesti ja seuraavassa videossa nähdään. Moikka moi!